No niin, tervetuloa takaisin. Tää on nyt mun toinen nauhoituskerta, ja tää saattaa olla vähän lyhyempi kuin ensimmäinen, mutta ei anneta sen haitata, mun nimittäin vähän kovalevytilaa ei hirveästi ole, ja nauhoittaminen vaatii ihan jumalattomasti kovalevytilaa, eli mulla on nyt 200 gigatevon tilaa, joten sitten kyllä en osaa sanoa kuinka paljon me saadaan tästä materiaalia, mutta eiköhän se tuu selviämään vähän kohta. Joka tapauksessa lähdetään liikkeelle. Think it was the rebels? Hit that tower. Kaikki. Yksi. Okay. Those electric arrows you got will light up a large area. Try them out in the lake there. Select arrow type. Hetken, olis ne vedessä kaikki. Okei, okay, yes. Se on kerran kokeilla. Kokeillaan toimiko te. Fails. Toimii. Mä tykkään kyllä ihan... Ne tavallisetkin nuolet on hyviä. Sitten se vois pistää vähän... voimaa. Joo. Tänne ei tule. Lisää vihollisia. Tuolla on nuola. Nuola! Mikä vittu on nuola? Nuoli. Okei. Okay. Totas mitä me keksitään tuolla. Okei, okay, se lähtee hyvä, niin tuliko sieltä tosissaan vihollisia. Yksi lisää. Kaksi. Nuolet kesken tässä, mutta mä muskelen näitä. Joten... No can do. Tuu näkee minut. Ei kyllä näe enää mitään. Enää. Kierretään täältä näin. Eiks mi osu tosissa? En. Tää lasi saatti nyt vähän häirihtiä tätä minun tähtäimistä. Tähtäkö nyt? No niin, nyt tähtää oikein. Okay. Hyvin mahtavasti. Kokeillaan uusiksi. Missä se meni maa? Tuosta. Okei, nyt mennään eteenpäin. EMP. Ouch. Not good. Not good. Mennään ihan mukava hiljaisesti, niin me päästään niinku... Okei, tuo tyyppi tulee liian lähelle. Pystikään ampumaan sen puskan läpi. Tietenkin. Kuka meitä mukaan näkee? Mennään niitä. Okay.
aika skari. Mä voisin vaihtaa itse tuon tuohon Felinen, koska Felinen nyt ei mikään mahtavaa. Ai. Katsotaas mitä mitä hän saan. Suppressori ja Fore Grippi. Underbar single shot. Eiku tää? Single shot ja tuo on kyllä niin hyvä. Nyt on mukava äänet. Ja tos. Noin. Eli nyt on... Hyvä. Hyvä loot on kaikki arrovit tuolta. Ei voi mitään. Ei näe vielä vihollisia. Eli eteenpäin sanoi mun lumeessa. Investigate cell beacon, okei. Okay. Eli missäs päin se on? Okei, okay, tuolla. Voisin sen mennä kyllä tekemään ehdottomasti. Kaksi tyyppiä huolehtimassa siitä. Noin. Noin. Onks vielä vihollisia jostain tuossa? Mikä tuo ääni? Okei. Nähä uima. Tää uintia. Tää ympäristö on niin helvetin hieno. Minä osaa oikeesti sanon kuvailla miten hieno tää on. Mitäs me pitäis tässä tehdä? Häk. Ei. Noi. Okei. Okay. No suit upgrade kit. Nice. Okay, mennäs vähän taaksepäin. Niin piilo. Katsotaas. Kaunista seutua. Tai siis... Kaunista seutua, kun siis tällaista... Jännä. Otapas nyt. Eli se oli... Nnäkö se oli? Ei. M. Ei. L. Tuossa. Mikä näppä se oli? H. Okei. Okay. Mulla on yksi unlocki avaipalle. Mutta tietysti... Tarvinko me mihinkö? Mä ei tarvii näitä oikeastaan mihinkään sinänsä. Mulla on tällä hetkelläkin ihan mahtavat nää jutut. Joten... Tää olla näitä. Kyllä täältä just... Mikä nyt vittu, eikö se mettunutko sitä arrovia mukaan? Okei. Okay. Miten mulla on niinku fiilis, että täällä olisi jotain? Mikä tuon? Vihollinen? Okei, okay, joo. Okei, okay, tuosta ei päästä. Se on harmi se. Tästä kiertää. Täältä mistä mennään. Tää on kyllä niin vaatii siis koneelta, että me pelaan lovella ja menee 40 fps. Ja tietysti meidän nauhoitan samalla, mikä kyllä rasittaa koneetta sen jonkin verran, mutta ei sen kuitenkaan niin paljon rasita, että se tota näin paljon. Tai siis niin paljon laskisi freimiä, että okay, nyt. Tässä menee niinku 100 fps, mutta sitten kun rupeaa katsomaan niinku tätä environmenttia, niin nyt 40-60 välillä. Eteenpäin, kun ei oo tyyppiä, kun noita tyyppejä, kun noita jotain erikoisjuttuja tuolla on.